Mä ja mun kaveri oltiin 2 viikkoa sitten ryöstetty Mine 1212 palvelimella, joka on hardcore-palvelin. Jos me kuollaan, me saadaan bännit ikuisesti. Mitä tehtäis? Nyt pitäisikö meidän yrittää vaan hommata lisää tavaraa ja... Hetkonen, miksi sulla on 2 päkkiä ender-chestejä? Outoa. Kala kala kala. Kala kala kala. Sieltä tulee pallokala. Mä haluan sen mukaan. Hetkonen. Turrastat saa mennä ulos. Tuolla on pelaaja! Tuolla on pelaaja! Okei. Ota. Mitä? Tuten. Joku kuoli. Miten se En mä tiedä. Otetaan. Ne saattoi nähdä ton. Ehkä kannattaa pitää armorit päällä. Miksi? Ne saa nopeammin sitten. Silloin ei huomaa meitä. Niitä on paljon. Niitä on tosi paljon. Okei, sit mä laitan armorit päälle. Oota. Suskeleet on. Tuu gruppiin. Mä näen tuolla nimen. Se tulee tänne päin. Sano jotain. Haloo. Siellä on yksi Rider. Ei piilo. Kyllä akkaa. Sano jotain. Oota hetki. No niin, hyvä. Mennään nyt. Nyt ne ei kuule meitä. Ei tarvi shiftaa, kun me voidaan mitä? lainvisille. Zombi tappoi jonkun. Ei tarvi mennä shiftille, me lainvisille. Miten tää huomas meidät? Ei kun enää meillä on armori. Tossa on joku. Miten se ei... Siis... Se on tossa. Tuolla on lisää. Se ei huomioi meitä yhtään. Mitä toi tekee? Tapetaan se. Nyt noin muut näkee ton Deathmatchen. Okei. Okei. Ne ei reagoi yhtään. Ketä nää oikein on? Mitä? Mitä? Hetkonen. Laitoitko sä... Mitä sä teit? Hetkonen, teitkö sä ton? En. Miksi tossa onks täällä... Miten? Onks täällä joku... Siinä luki, että roitapaita käsiön hyökätään johon. Mitä? Miten to... Onks nää jotain botteja?
liivi. Mutta en mä tuota tehnyt. Okei. Ehkä joku feikkaa. Mä tuun auttaa. Näitä on aivan liikaa. Eikä. Se yksi katos. Eiku vaan se teleporttas. Hilpi. Hei muuten. Muistatko sä ne tyypit, jotka me tapettiin? Ja me saatiin niiltä nämä tavarat. Joo. Muista. Niin niillä oli... Onks nää niitä samoja? Nää käyttäytyy oudosti niinku ne... Tää on vaikeeta kun ne spämmii. Ai. Ne kuluttaa armoria. Joo. Kulut. Näin. Mitä tää on? Mitä tää on? Ne ilmeisesti tarkettaa pelkästään sua. Niin tarkettaa. Joku esittää varmaan sua. Joku jotenkin onnistuu esittämään suojaa. Ei näitä on mahdoton lyödä. Siis näitä on mahdoton asettaa. Nää pitää tappaa masella tai ensikäytöspelleillä. Koska ne kerkee hiilaa, jos hakkaas vörtille. Johdataan ne pois täältä kuopasta. Joo. Varmaan meillä ei enää ole elämää. No joo. Mutta mitenhän mä mietin edelleen, miten meidät on ryöstää. Niin, me oltiin tuon nettisoitossa. Meillä oli maksaa. Niin. Kun sitten ei ollut jotain näkymätöntä nettipelaajaa. Hetkonen. Näkymätöntä nettipelaajaa tuli ja ryöstettiin. 5 näkymätöntä. Mä oon tainnut kuulla näistä boteista. Vai onks nää botteja vai mitä ne on? Luultavasti ne käyttäytyy niin oudosti. Mä oon tainnut kuulla näistä. Mä kerran... mä olin vaan... Mä olin normaalisti vaan pelaamassa täällä. Silloin kun mulla oli vielä tavarat. Hyvät tavarat. Niin... silloin... Mulla tuli vastaan sellainen... Joka... En mä tiedä. Siinä ei ollut kyllä mitään järkeä. Se oli aika... No, joo. Samanlainen kuin nämä botit, mutta silloin oli voice chatti. Tai siis, niin, se käyttäytyi vähän samalla tavalla. Mutta kuitenkin se kertoi mulle jotain ihme tarinoita. Niin se kertoi mulle tarinaa silloisesta 5 Netherite-pelaajasta, jotka hallitsee jotain tällaisia botteja. Ja missä se katosi? sitten ne sanoi, että... Häh? Ihan saaka. Mihin sä menit? Mä oon taistelemassa jotain viperiä vastaan. Multa hajosi chestplate. Mitä? Oliks sulla vara-armoreita ees? Mä tuun auttaa. On mulla, mutta mä en varmaan ehdi laittaa, kun... Tänne tulee lisää... No kai, laita obsidiania sun ympärille. Laita obsidiania sun ympärille ja Yksi niistä katos. Yksi niistä vaan katos. Teleporttaa. Eikö sä oo nähnyt, kun ne heittää pearleja? Eikö sä näe sitä, kun ne heittää enderleja?
Eikö sä näe sitä? Näen, mutta se yksi katosi ilman pearia. Heitä Pearli tosi kauas. Heitä tonne Pearli. Tuu tänne. Heitä Pearli. Tee obsidiaaniboksi sun ympärille. Onko sulla obsidiania? On. No ei Kaivaa oikeastaan. alaspäin. No, sä oot liian hidas. Joo. Ne kerkes tulla. Hei, mä tein sulle valmiiksi tämän boksin. Mut nää ei tee yhtään damagea. Ne vaan kuluttaa meidän armorit. Mut saattaa alkaa tehdä sitten, kun meiltä kuluu kaikki armorit ja loppuresurssit. Tuu tänne. Mä sain tätä Ville. Mitä varten nää yrittää tappaa Hyppää meitä? vincharkella tänne. Mut ne voi... Tuu. Näin, Okei, hyvä. kaivetaan alaspäin. Miten sua hakataan? Miten ne hakkas äsken seinän läpi? En mä tiedä, nyt nää ei enää hakkaa. Okei. Mulla on pikaksu. Mitä me tehdään? Ota. Mitä me tehdään? En tiedä, mut ota sun vara-armori PC:stä. Okei. No ei näköjään osaa kaivaa yhtään mitään. Joku kuoli maahan. Joku iskeytyi maahan liian lujaa. Tai jotain. Täällä on paljon. Joo. Mä tarvitsen Oho. uuden kypäränkin. Joo. Ai muri. Ne pääsee. Pääseekö ne tänne? Ai mitä? Pääseekö ne tänne? Ei. No. Eikä. Kaivetaanko ylös takas? Ah. Mä en oo Niin mitä? ihan valmis. En oo ihan valmis. Okei. Noniin. Kaivetaan vaan takas. Ai niin on sähän. Huhut. Mä autan. Älä lähde päältä niitä kaivaa. Kaiva tälleen tästä aina. Vierestä. Joo. Näin. Tai sitten pearlataan. Lähti. Millä on joku login suhun? Niin on. Hei muuten, jos raitapaita niminen pelaaja, jos joku toinen raitapaita on olemassa, en mä tiedä miten se olisi mahdollista, mutta testaa jotenkin pysäyttää ne. Vaikka, voisiko se olla joku kommandi? Mä kokeilen, jos onko kommandeja toimivia. Oota hetki. Mitä järjestää vähän mun imiä. Kauttaa. Mitäs tää olisi? Armeija. Ei. Hei. Oota. Mä kokeilen, saanko mä näin toimimaan. Saanko mä tappamaan ne toisiaan? Saanko mä sain sen tappamaan toisiaan? Hei muuten,